Mahtavaa. Tämä on ensimmäinen Team Werneri podcast, eli jos olet seurannut striimejä ja meidän YouTube-kanavaa, niin tiedät, mistä on kyse. Eli tämä on siis kertauksena, että tämä on siis Nakkilan seurakunnan nuorisotyön peliporukan omaa podcastia. Meillä on täällä studiossa tänään mukana. Minä olen siis Kai Korpia, toimin nuorisotyön ohjaajana tässä seurakunnassa ja lisäksi studiossa mukana ovat eli Snäkin ja Aleksi ja ihan peruskoulussa vielä mennään ja ei kai se ihmeempi enemmänkin, sanotaan tälläin lievästi sanottuna enemmänkin seuraa ihmisiä, että tykkää pelaa enemmän näin ystävien kanssa, mutta jos on hyvä story, niin kyllä sekin menee. Ja sitten Rekola Kristian ja tässä töissä käyvä nuori tällä hetkellä ja just nämä mieluummin niin kuin tämmöiset monipelit menee enemmän, että siinä kehittyy se kielitaito ja kaikki muut. Ja, yksin pelikki menee tietysti, jos ne on semmosia pelattavia, esimerkiksi Outlastit sun muut. Yes. Sitten. Mä oon Kuusisto Mika ja mä oon Amikse ykkösluokalla ICT-alalla. Pelaan monin pelejä enimmäkseen. Yksi pelejä silloin, kun on hyvä tarina. Ja niin. No, lähdetään nyt vain sukunimi ensin kuin kaikki muutkin. Rauhaniemi Jeremias ja lukion ensimmäiseltä vuodelta marssin tänne. Ja lähinnä niin yksin pelejä pelaan. Strategia on hauska, mutta sitten myös joku semmoinen roolipeli ja ensimmäisen persoonan Deus Ex toimii varsin hyvin. Yes. Jos puhutaan niin nyt yksinpeleistä ja monipeleistä, niin mikä voisi oikeastaan olla tämän ensimmäisen jakson teemana nyt, niin no tässä tulikin sitten jo ihan hyvin, aika moni teistä tykkää pelata monin pelejä. Miksi monin pelit? Voitaisiin lähteä käydä sellainen kierros taas. Aloita sinä, Aleksi, vaan. No, monin pelit on vaan semmoinen, ne on tapa sosialisoitua ja just niin kuin Kristiankin sanoi, niin kehittyy kielitaito ja sosiaalistaidot kehittyy siinä ja tietenkin on se hauskaa pelata aina, että on se sitten yksin tai moni, mutta aina se on pikkusen hauskempaa sitten monipeleissä. Että siinä on just se huumori tulee paremmin esille, että sä et naureskele itseksessä, vaan naureskele toisen kanssa. Niin mulla ainakin sen takia, että kielitaito ja sosiaalitaito kehittyy paljon. Miten siis puhuuko sä niissä pelien aikana niin kuin englantia vai? No se riippuu ihan tietenkin, että jos ollaan niin kuin ollaan joidenkin niin sanottuja randomeja kanssa, esimerkiksi TeamSpeak-serverillä, niin tietenkin siellä englantia, mutta sitten jos esimerkiksi ollaan Discordissa, niin sitten yleensä siellä on vaan meidän porukka, niin siellä ihan Suomella mennään, mutta sillä lailla molemmilla mennään oikeastaan. Okei. No se on just toi, että niin kuin mä aikaisemmin sanoin, että kielitaito ja kaikki kehittyy siinä samalla ja sitten se on tietysti hauskempaa, kun siellä tulee välillä sitä hauskaa porukkaa vastaan multiplayerista, että sieltä niin kuin oikeasti saa nauraa ja niiden kanssa on mukava pelata, mutta on siinäkin huonot puolet tietysti, että sieltä tulee joskus niitä semmosia pelaajia, kenen kanssa ei välttämättä haluaisi pelata ja ei ehkä siihen community oikein sovi. Ja on vähän semmoista niin sanottua suolasta pelaamista puolin ja toisin, sit jos joku se aloittaa, niin ei se sitten hauskaa, mutta suurimmakseen osakseen se on aika jees just multiplayeri. Niin. Mitä on suolainen pelaaminen? No se on tämmöinen termi, mitä käytetään yleensä tuossa esimerkiksi League of Legendsissa. Sitten jos esimerkiksi menee toisella huonosti, niin sitten se toinen rupeaa suolaamaan periaatteessa, eli syyttämään kaikesta. Eli se on semmoista niinku sanallista hyökkäämistä toista kohtaan. Se on vähän, se suolaisuus tarkoittaa vähän sitä, että on niinku semmoinen, että ei pysty oikein ottaa huumorilla tai tällainen, että se on vähän semmoinen. Huono häviäjä. En mä välttämättä sanoisi, että huono häviäjä, mutta semmoinen, en mä osaa selittää, mä en tiedä. Ottaa liian tosissaan. Vai? Jos Aleksi osaa selittää paremmin. No, suolainen on yleensä semmoinen termi, että se on just sitä, että niin kuin joku lähtee just verbaalisesti hyökkää saa kohtaa esim. Kaikilla on huonoja pelejä, kaikki se tietää, jotka pelaa esim. CS, LoLi, näitä pelejä, niin kaikki tietää, että joskus tulee huonoja pelejä. Niin sit kun on huonoja pelejä, niin sit tilttaa ja sit kun mennään siinä 90 asteen tiltis, niin sit lähtee se suola liikkumaan kehosta ja sit on kyllä suolaisempi kuin musta meri sen jälkeen. Että niinku,
Nyt kun sanoit tuon tiltin, niin ennen kuin Kaitsu ehtii kysymään, niin se tarkoittaa sitä, että se on niinku semmoinen lukkoon lyöminen, että sä niinku suutut ja et pysty lopettamaan sitä niinku suuttumustasi ja verbaalista hyökkäystä sitä toista kohtaan. Aivan, kun tässä käy hyvin ilmi, niin oikeasti tämä podcast on olemassa vaan sitä varten, että mä pääsen kunnolla niin perille, että mitä nämä termit tarkoittaa. Mika, millaisia kokemuksia tarkemmin ottaen sulla on niin monin peleistä? Vai oliko se nyt niin, että sä pelaat mieluummin monin pelejä vai yksin? Joo, monin pelejä. Monen pelejä. No se on just se kielitaito, mitä nämä edelliset tässä sanoi. Ja sitten jos on joku monipeli, missä sä tykkäät ja se on maksullinen, niin sä voit painostaa kavereita, että ostaa se. Ja sitten niitä kanssa, kavereiden kanssa vaan pelaat ja pitää hauskaa. Ja no sitten niissä on ne huonotkin puolet, niinku just se suola ja suolaiset pelaajat ja tälleen näin. Joo, ja mä olin lähinnä pelaan niitä yksin pelejä, mutta sitten nyt monin peli, mitä mä nyt pelaan, joka on käytännössä Overwatch-tiimipeleistä, niin se on niinku, kyllä se on niinku yleisesti hauskaa musiikkaa, ei ikin itse päässyt oikein niinku sellaiseen, niinku, että siinä on joku headsetti päällä ja sitten niinku chattaa muille käskyjä jo, että mennään tonne ja niin edespäin, kun ei vasta porukkaa ollut, niin se on niinku sellainen, että se ei nyt niin suuri ero loppukädessä ole ollut niin verrattuna johonkin yksi peli. Muuta kuin että siinä on toisia ihmisiä. Niin, että siinä on kuitenkin saanut sitten niin kuin itsekseen mennä ja tehdä niin kuin haluaa. Joo, okei. Millainen sitten tuommoinen yksin peli niin on hyvä peli? No siihen pystyy niinku, esimerkiksi niinku, joku roolipeli. Siinä pystyy ottaa kaiken ajan, minkä haluaa. Että siinä pystyy niinku, miksi edes niinku miettimään tekemistä, pystyy niinku toi keskittyä niinku omiin ajatuksiinsa ja suunnittelemaan paremmin ilman, että täytyy niinku miettiä sitä, että tulee joku muut perässä. Aivan. Eli tavallaan se pelaaminen ei ole kenestäkään muusta kuin sinusta itsestä kiinni. Juu, nimenomaan. Siinä on niinku, sit vähän niinku johtaja itsenäistä. Miten tykkääkö sä sitten mieluummin pelata semmoisia niin kuin jonkinlaisia just strategiapelejä, vai onko se sitten joku tämmöinen yksin peli, jossa on jonkinlainen tarina, jota pitkin sitten kuljetaan? Kyllä se tarina on kyllä niinku kova sana, mutta se on kyllä vähän niinku vaihtelee kyllä päivästä toiseen. Mutta se on se on niinku joku StarCraft, niin se on niinku, että siinä on sekä tarina että strategia, niin se oli kyllä aika lailla kultaa kyllä, mutta se vähän riippuu pelistä. Mikä on tällä hetkellä niin kuin nyt se peli? Mitä se peli on tällä hetkellä Total Warhammer. Ja sitä tykkäät pelata? Sitä tykkään pelata. Eli se on niinku fantasia ja kombinaat-joukkoja ja sitten siinä on se niinku kampanjakaatta ja kaupunkeja vallataan ja muuta taktikointia. Okay. Mutta sitten siinä on se on niinku ehkä vähän turha lähteä selittämään niinku Warhammerin universumia tähän, mutta siinä on rikas taustatarina. Okei. Mä jäin vähän tässä mietiskelemään, että kun puhuitte, että pelaatte niin kuin netissä, pelaatte monin pelejä, ja sitten siellä tulee tyyppejä vastaan, joita ette tunne, niin kuinka luontevaa se on lähteä niin kuin jutustelemaan niiden kanssa? No. Tuleeko siinä missään vaiheessa sellainen niin kuin jännitys, että mikähän tyyppi tämä on, ja kumpi sanoo ensin, ja... CS:GOssa on se community just, että sieltä aina joku huutaa heti ensimmäisen, että hello team. Joo. Ja sitten sen jälkeen kaikki, kenellä on mikit, niin rupeaa huutamaan. Ja joskus se lähtee siitä heti ihan niinku siitä alkaen, kun on lähtenyt niinku liittynyt peliin. Ja joku sitten rupeaa jo niinku vitsailemaan siellä, ja sitten kaikki lähtee mukaan ja sitten tietää jo, että tästä tulee todennäköisesti tulos rentopeli. Että ei tarvitse niinku stressata sitä, että jos menee huonosti, niin joku rupeaa heti huutamaan sieltä noobia ja kaikkea mahdollista. Joo. Eli mikä on tavallaan se aika, että tajuaa, nyt on ihan ok tyyppi. Onko se niinku samalla sekunnilla vai? Kyllä se on melkein siinä 10 ensimmäisen sekunnin sisällä. Ja sen huomaa jo äänensävystä, että jos se huutaa siellä noobia semmoiselle niinku hauskalla äänellä periaatteessa, en mä tiedä millainen mä sen sanon, mutta siis kyllä se melkein huomaa, että sitä on tullut niin paljon, melkein 2000 tuntia hakattu, että kyllä niitä on tullut monenmoista vastaan.
Joko ihmiskirja. Kyllä, kaikenlaiset tyypit on tullut kohdattua. Miten te sitten ylipäätänsä, jos tulee tällaisia vähän sitten ärsyttäviä tyyppejä, niin miten te yleensä sitten toimitte niissä tilanteissa? Et siinä kuitenkin on se peli päällä ja niin onko näin, että se pitää tavallaan niin kuin pitäisi pelata se peli loppuun asti, että sitten voi vaihtaa tiimikumppania. Se on yleensä joko mute tai sitten lähtee itse mukaan. Mä oon oikein huomannut itselläni se huono tava, että mä itse lähden siihen niin helposti mukaan. Että mulla on se, että mulla menee pelataan CS ja sitten sieltä löytyy se yksi venäläinen, joka huutaa joka roundille, että buy AK, if you don't, I kick you ja tämmöstä. Niin sit kun sä pelaat sen 2 roundia ja kuolet ne heti ekassa 10 sekunnissa, niin sit se vaan niinku se puskee sieltä läpi ja sä lähet samaa ja sit se jatkuu sitä koko peliä ja sit sä mietit pelin jälkeen, että jaha, nyt on taas 7 päivää bänniä. Niinku, olikohan se taas niin se arvosta. Se on niinku, että tekis mieli vaan niinku ignorata se, mutta sitten niinku jossain kohtaa niinku liikaa on liikaa. Kuitenkin se lasi vähän niinku tulee yli äyräiden sitten jossain vaiheessa. Pahimmillaan. Tässä tilanteessa täytyy kiittää oikeasti, niinku, että toi niinku League of Legendsissa ei ole voice chattia. Aivan. Se on kyllä niinku Jumalan lahja siinä. Jos niinku, siitä asti, mä en ole vielä aika vähän pelannut LoLia, että jos täällä Mika ja Kristian on, niin ne on pelannut mua niinku monta sataa, varmaan 1000 tuntia enemmän kuin minä, mutta siinä pienen aikaa, mitä mäkin olen sitä joku 700 tuntia pelannut, niin mä oon siinä pienessä ajassa huomannut sen, että mä oon niin kiitollinen, kun mä siirryin siis, ennen mä pelasin Dota 2 ja siinä oli tuo Team Chat ja se oli niin älyttömän suolasta, se community oli niin hirveä, koska se community oli täynnä näitä, kun jos sä haluaisit siinä pelata hyvällä pingillä, sun täytyy melkein pelata ruskiservuilla. Ja vaikka sä laitoit ruskiservuilla, siellä sai valita language ja sit siellä sai region. Ja jos sä haluaisit hyvä pingi, sun piti pelata ruskiservuilla ja sit mä laitoin tietenkin kielen englanniksi. No se oli ihan sama, laitatko sä kielen englanniksi vai venäjäksi, niin sieltä tulee aina pelkkää venäjää. Ja sit kun sä yrität sinne jotain vääntää ja kuuluu vaan pasiipa ja tämmöistä koko ajan siellä mikissä, niin se on vähän semmoista, että, niinku, että voi, kun tuo sais vaan pois. Mutta sitten siinä tulee semmoinen alitajuntainen miete, että jos se sanookin jotain tärkeää, sit mä missaan sen ja kuolen. En mä voi mutettaa sitä. Ja sit sä alat pohtia, että niinku, mutetaanko mä sen, en muteta. Ja sit sä päädytkin siihen, että sä oot itse mukaan siinä, huudat jotain suomalaista siellä, niin vaan suomalaista sinne alkaa huutaa suus ja Venäjää, ja sit tulee joku 3. maailmansota pystyy, siellä on 1 suomalaista ja 9 venäläistä. Kaveri koitti joskus, kun mä aloitin CS, niin opettaa semmoisen tärkeä oppisäännön. Ennen kuin se sanoi yhtään mitään muut, mitä sitä pelata tai mitään vastaaminen, niin sanoi, että jos näkyy venäläisiä kirjaimia, niin mutet se. Aivan. Ei niinku mitenkään sillä en mä sitä, siis mä tiedän, että se sanoi sen läpäli ja näin, mutta siis semmoinen, sanotaan, että oikeasti 70-80% niistä on semmosia, että ne huutaa siellä pelkkää venäjää. Sitten kun kysyy, että voiko ne puhua englantia, niin sitten siellä kuuluu jotain läppää liittyen milloin mihinkin ja ei aina niin mukavaakaan, mutta ne on semmosia, että se on se community ja siihen pitää melkein tottua, kun sitä peliä pelaa. Mites Mika, sulla on? Onko sulla tullut vastaan tommosia ärsyttäviä tyyppejä? Miten sä itse oot toiminut niissä tilanteissa? No siis LoLissa, niin jos joku tiimiläinen alkaa leimaa jotain muut tiimiläistä siitä, että ne kuolee ja tälleen näin, niin mä vaan koitan sanoa, että rauhoitu ja jos ne jatkaa sitä, niin mä vaan itse muutetaan ne siihen paikkaan, että ei oikein mitään muuta, mä vaan jatkan itse pelaamista sit siinä. Tämä taitaa olla yksi näistä hyödyistä yksin peleissä, ei tule noita tyyppejä vastaan. Tämä on varmaan niinku se yksi niinku selkein plus silleen. Se on tavallaan niinku kaksiteräinen miekkä. Tavallaan kiva, että on kavereita, mutta jos ne kaverit on vähän niinku vähemmän siedettäviä, niin se on vaan semmoinen. Mut tässä tulee mieleen itse asiassa yksi peli, mitä mä oon kans varmaan 500 tuntia lähemmäs hakannut, ja siinä ei ole kertaakaan tullut yhtäkään suolasta sanaa, niin se on World of Tanks. Ahaa. Mistä sä ajattelit, että se johtuu? No, onko se peli sen tyylinen, että se on semmoista siellä on teksti, chatti ja kaikki, mutta ne pelit on just semmosia, sanotaan, että minuutista 3-4 minuuttia, niin ei siinä paljon ehdi puhumaankaan. Ja siellä on aika lailla semmoista porukkaa, ja mä en sit tiedä, että onko toi niiden moderaattorit millaisia sit bännimään semmoista suolasta porukkaa, pitääkö ne sitä yllä vai onko se vaan sit muuten vaan semmonen, että siellä ei oikeastaan semmoista chat-griefingia
oikeastaan näy. Niin justiinsa. Miten Jeremias sä koet, tuleeko sulla sellainen fiilis, että sä, niinku, että jos sä jonkin verran pelaat tommosia niinku monin pelejä, mutta onko sulla niinku just se fiilis, että sä et vain jaksa kuunnella mitään tämmöistä suolasta läppää tai suolaamista ja mieluummin sen takia sit pelaat yksin pelejä? Ei se nyt varsinaisesti niinku syy ole, kun mä aika hyvin sanoisin, että mä vaan niinku en kiinnitä siihen huomiota, mutta se nyt on semmoinen sivuefekti, jonka kuitenkin havaitsee, mutta ei se nyt varsinaisesti syy ole. Mikä kans kyllä johtuu siitä, että nykyisestikin on ollut voice chatissa, että se on ollut sitä tekstiä. Niin, justiinsa, että se on paljon helpompi sitten niin kuin jättää huomioimatta, että joo, voi silloin kun se on vasta tekstiä siinä laatikossa. Niin. Joo. No jos vaikka se saakin tälleen mutetettua, niin näkyykö se kuitenkin jonkun niin kuin pelaajan käyttäytymisessä siinä niin kuin pelissä, kun se alkaa ottaa vähän lämpöä ja alkaa vähän tympiä, niin onko se sitten sellaista, että se menee vaan jonkin piiloon mököttämään siinä pelissä vai? No. Kai se nyt pahimmillaan on se, että se alkaa kavereita ampumaan. Sitten vasta apeksuuttuu. Esimerkiksi LoLissa on just se, että sit se menee vaan kuolemaan tai rupeaa muuten vaan trollaamaan ja tekemään kaikkea mahdollista siellä. Tai sitten pahimmassa tapauksessa kertomaan esimerkiksi vastustaa tiimille, että missä niinku ketäkin menee. Ahaa, okei. Okay. Että näitä tämmöistä on aika lailla niin LoLis ja CSS menee yleensä siihen, että sampuu se muutama kerran oma ja saa se 7 päivä pännin. Eli bännäys on tämmöinen niin rangaistus, minkä voi saada tuommoista. Kuinka usein tämmöiseen niin kuin suolaisuuteen niin kuin puututaan sitten? Kuinka helposti? Onko se aina pelikohtainen sitten, että kuinka aktiivisesti siellä jotkut valvojat ottaa sitten asiasta kiinni? Riottia ei oikein enää sillä lailla, että pelin jälkeen ne pystyy reporttaamaan, mutta aika harvoin siitä enää mitään tulee, että Riotin kiinnostus on melkein loppunut jo tuohon, että se on melkein niin kuin joka päivästä, joka pelissä, niin sieltä lähtisi 3/4 pelaajista sen jälkeen lomailemaan siitä pelistä, jos niin kuin ruvettaisiin pännäämään niin kuin tommosesta. Ja CSS nyt ei oikeastaan reportot, vaikka onkin semmoinen, että se menee yleensä siihen, että kaikki on sit mukaan siinä tiimissä, ketä se aloittaa. Ja välillä se kohdistuu myös sit niinku vastustajatiimiin ja sitten se vastustajatiimi ja oma tiimi ottaa yhteen tai sitten ne molemmat on niinku siinä vitsissä mukana ja menee tanssimaan jonnekin bombsidille ja tämmöistä. Kyllä niitä on niinku monennäköistä. Eli siis voiko tästä nyt vetää sen johtopäätöksen, että se on nyt vaan osa tätä peliä ja tavallaan, että se pitää vaan itse pystyä sitten jollakin tavalla suodattamaan ja jättää se huomiotta. No, kyllä se voi sillä lailla sanoa, että se on niin kuin osa sitä peliä. Että CS se huomaa varsin hyvin, että jos sä menet CS pelaa näihin normikompetiveja ja sä alat siinä huomaa sitä aika hyvin, että miten erilaisia ihmisiä tai miten erilainen käyttäytyy erilaisissa tilanteissa. Siellä löytyy aina se yksi. Siellä yleensä se tiimi jakautuu sillä, että siellä on 1 tai 2 venäläistä, 1 se hauska tyyppi, 1 joka ei puhu ketään, ja sitten siellä on se 1, joka vaan yrittää olla supertaktinen ja yrittää voittaa sitä peliä. Ja mä oon yleensä joko se, että mä oon joko hiljaa, tai sitten mä yritän olla se hauska tyyppi, jos siellä on jotain muita. Mä oon yleensä sillä, mä en aloita sitä, mä lähden siihen mukaan. Että mulla on se paha tapa, että mä lähden kaikkeen tällaiseen mukaan. Mutta mä yritän aina pitää itteni pois siitä niinku muiden fleimaamisesta. Että tietenkin jos mä nyt kaverikaan sitä pelaa ja tällainen, niin kyllä mä niillä voi aina sanoa, että jotain, en mä nyt niitäkään rupea haukkumaan silti, mutta kyllä mä nyt voi sanoa jotain tämmöistä, että no, mitä mä nyt kiltisti tässä keksisin nopeasti sanottavaa. No. Ei pahassa tarkoituksessa. Ei pahassa tarkoituksessa, enemmänkin vitsillä, että Kaikella rakkaudella. Kaikella rakkaudella, että silloin kun mekin Krisun kanssa CS hakattiin silloin johonkin kuukauteen se 100 tuntia vai yli, niin yli 100 tuntia. 300 tuntia varmaan. Niin, ja tai tämmöistä niin kuukauteen, niin siinä se huomasi hyvin, kun aina välillä kuuluu jomat kummat, kun toinen saa yhden Deagle one tapin, niin siellä kuuluu Get Good aina välillä. Ja sitten on se, että me ollaan yhden tämmöisen toisen striimaa ja Brosuun kanssa pelailtu aika paljon ja siinä on huomannut kanssa, että niin siellä löytyy myös kyllä tosi hienoja ihmisiä siitä communitystä, että vähän missä päin
Muistaaksä yhtään, mistä päin hän on? Pirkanmaalta se on se tyyppi, just keneltä mä sen koneen kävin tässä just ostamassa sen uuden Aivan. rakkauden. Miten yksin peleissä, tuleeko yksin pelien kautta mitään tämmöisiä niin kuin nettituttavuuksia tai pelituttavuuksia? Liikuuko sä niin kuin Jeremies esimerkiksi jossakin foorumilla, käykö sä vaikka etsimässä tietoa, että okei, miten tästä pääsee läpi tai jotain vinkkejä? Osallistuuko sä mihinkään tämmöiseen keskusteluun sen pelin ulkopuolella sitten? Kyllä sen riippuu aika paljon pelistä, mutta yksi hyvä esimerkki on Dark Souls. Siinä on tavallaan se monipelihomma siinä, että siinä pystyy kutsumaan niinku apua jonkun pomon vastauksen kimppuun, mutta se on enemmänkin sitä yksinäisten sankarointia, mutta siinä just niinku tulee paljon niinku foorumeilla niinku neuvoa kysyttyä ja vinkkejä ja niin edespäin. Eli siinä tulee selkeästi tämmöinen niin kuin yhteisöllisyys, että tulee Joo, tavallaan sen pelin ulkopuolella ehkä enemmän se kuin taas pelissä. niinku henkilökohtaisen kokemuksen mukaan ne on aika hyvin niinku melko ystävällistä porukkaa siellä. On siinä aina tietysti foorumeilla aina ne 2 ihmistä, jotka heittää sinne jotain typerää väliin, mutta yleensä sieltä on aina joku löytynyt, joka sitten niinku on osannut neuvoa. Joka itse tietysti vaikuttaa myös se, että nämä itse saanut se joskus niinku kikkailtua, niin sitä on myös helpompi lähteä melkein ylpeilemään sillä, että hei, minä olen lyönyt tämän pelin vaikeamman pomon vastukseen, näin se tehdään. Mutta että sielläkin aina niin kuin, kun löytyy tällaisia trollaajia ja tyyppejä, jotka haluaa sitten lähteä vetämään vähän hommaa niin kuin vähän läskiksi, mutta onko se kuitenkin, onko sä itse kokenut silleen, että siellä kuitenkin sitä on vähemmän kuin taas sitten niin kuin tässä? Se on vähän vaikea sinänsä verrata paljon mihinkään, kun niillä on sen enempää miettinyt, eikä moni peliä muutenkaan, mutta sanoisin, että se on aika hyvin niin enimmäkseen sillain niin positiivista, että se jää vähemmälle kyllä. Joo. Sitten se käy siinä. Se on enemmän kuin, että Dark Soulsin ilkeily on enemmän sitten itse siinä pelissä, koska siinä on ne hakkerit. Ei siinä uusimmassa 3, mutta niissä 2 edellisessä on hakkereita ihan mukavasti. Siis mitä nämä hakkerit siis tekee siinä sitten? No siis siinä se ominaisuus, että siinä pystyy toinen pelaaja hyökkäämään toisen pelaajan maailmaan, niin se on se pelaaja vastaa pelaaja siinä pelissä, mutta en nyt sitten tiedä tarkalleen miten toimii, mutta sitten se on esimerkiksi ihan vaan kylmästi kuolematon ja sitten teleporttausta, ja siinä on itse asiassa aika semmoisen suuremman luokan häkkiäkin myös, kun että se nyt tulee sitten joku kukkahattu päässä jotain koko pelissä ja muuta semmoista. Ootko sä kohdannut tällaisia hakkereita omissa peleissä? Kyllä se vähän sillä aikaa on pelannut niitä pelejä muutama 100 tuntia. En nyt ehkä nyt enemmän sinne 1000, mutta siinäkin sitten hyvä peli. Mutta kyllä niihin muutamia olisi törmännyt, mutta sitten se tavallaan on pitkälti välttänyt silleen, että itse ei ole lainkaan välittänyt lähteä kenenkään toisen pelaajan maailmaan seikkailemaan, niin kyllä niin se on pari kertaa sillä, että särähti kyllä, että siinä oli se yksi alue siinä 2, joka oli sillä, että siellä oli hakkereita aina, mutta ei oikein sinänsä satunnaisesti, harvemmin kuitenkin. Joo. Sä oot ansioitunut aika hyvin näissä Team Wernerin striimeissä niin pelaamalla Hearthstonea. Kyllä, miten sä itse koet? Sehän nyt ei ole varsinaisesti monipeli, mutta siinä kuitenkin pelataan oikeita ihmistä vastaan. Niin miten sä itse oot kokenut? Onko siellä tullut jotakin semmoisia, minkälaisia ärsyttäviä piirteitä siellä pelaissa voi olla, jos puhutaan tämmöisestä suolaisuudesta? Se on siinä, että siinä ei oikeastaan ole kyllä paljon mitään muuta kommunikaatioa kuin ne emotet. Että mutta onko sitten sillä tavalla, että onko sä huomannut, että jonkun ärsyttävän tavan käyttäytyä siinä pelissä, siinä pelaamisessa itsessään? Se on äärimmäisen harvinaista, koska ne tilanteet, joissa näin pystyy edes tekemään, on hyvin harvinaisia. Mutta se on että jos vastustaja on ilmiselvästi voittamassa ja sitten se ei lyökkää sua hengiltä. Aivan, vaan pitkittää sitä. Pitkittää sitä, joo. Sitten myös ne jotkut onneksi olen toiminut vaan pelannut monta 100 tuntia toiminut sitä 2, mutta kun siinä on se, että siinä on se minuutin aikaraja, niin sit, että selvästi tarkoituksen mukaisesti laittaa sen joka vuoro siihen minuutin perään, sillä ettei voi olla millään tavalla vahinko, mutta hyvin harvinaista se on. Okei.
mitkä on nyt siis, onko se Loli nyt tavallaan se monin peli, mitä te eniten tykkäätte pelata netissä, kun pelaatte monin pelejä? No, mä itse ostin uuden CS, kun vanha meni motivaatio silloin ja hommasin siihen sitten väkit ihan tarkoituksella. Ja nyt ajattelin sit, kun mä sain ton uuden koneen, että ei ole enää se 12 fps tehomylly, mikä oli ennen. Et nyt se pyörittää sen pelin niinku sillä, että se ei pukaa tai mitään, niin pystyy niinku tähtäämäänkin johonkin muuhun kuin siihen seinään. Mutta siis melkein sanoisin, että CS varmaan nyt tulee taas enemmän pelattua, nyt kun mä ostin sen, mutta sitä ennen oli tietysti Loli, että siihen tuli taas varmaan 2 viikon sisällä se 200 tuntia melkein lisääkin. Onko se niinku tommonen FPS-pelit, niin onko se niinku sulle semmoinen luontaisempi ympäristö sitten ja mukavampi ympäristö pelata niinku monin peliä? En mä tiedä, mä tykkään jotenkin silti niistä communityistä, vaikka ne onkin välillä vähän suolaisia. Ja mä tykkään niinku just se, että voi puhua englantia ja näin. Ja et jos niinku pitäisi valita mieluummin, mä puhun peleissä englantia kuin suomea. Joo. Se on paljon käytännöllisempää terminologia kannalta. Niin aivan, jos miettii sitä peliä, niin Joo. on paljon helpompi. Miten Mika ja Aleksi, onko teilläkin CS vai onko se Loli siis se? Loli. Siihen on uputettu tässä viimeisen pari viikon aikana vähän enemmän aikaa, mitä yleensä on tullut. Niin. Alkaako se olla silleen, että vitsi, mä oon pelannut tätä jo niin paljon, mä oon jo niin korkealla tasolla, että jos mä nyt lopetan tämän pelaamisen, niin sitten mä tipun sieltä ja sitten vaan ärsyttää. Ei, mä en oo todellakaan korkealla tasolla, mutta siinä mä koitan nousta silti sitä ränkkiä. Tässä nyt on alkanut hakkaamaan, niin siihen on mennyt aikaa. Mikä tommosissa MOBA-tyylisissä peleissä sua viehättää? En mä tiedä. Kai se on vaan se, että jos sä opit pelaa sitä tiettyä hahmoa ja opit kaikki se salaisuudet, että tällainen ei susta vaan tule hyvä sille, niin sit sä voit näyttää muille, että tääkin on tällainenkin hahmo on elos ja tää voi pistää muut kasa. Siinä on paljon sitä niinku syvyyttä, jos niinku, vaikka nyt ole itse pelannutkaan, mutta siinä on nyt paljon just niitä kikkoja, just, kun ne oppii, niin sitä ei niinku heti ajattelisi, niinku, että pystyy edes tekemään näin. Sitten kun sen osaa tehdä, niin sit on hauska. Mites Aleksi? No, mulla on kans varmaan, että mä oon enemmän ehkä nykyään, että mä oon nuorempana urahdin aika paljon näihin mobapeleihin. Et silloin kun mä siirryin, mä pelasin Dotaa, niin pelasin yhden kaverin kanssa Dotaa sillä lailla, että oli hyvin voinut, että aloitettiin iltakuudelta, lopetettiin aamukuudelta. Siis mä ihan täysin uppouduin silloin siihen ja mua niissä on viehättänyt se, siis vaan se niinku, että minkälaisia hetkiä siinä voi tulla, kun sä oot hakannut sitä samaa championia koko illan ja sit sulla tulee se yksi tilaisuus, missä sä pääset näyttämään ne taitos ja millä sä oikeasti pystyt outplayaa se vastustaa, niin siinä tulee semmoinen niinku oikein onnistunut fiilis, mutta nykyään mä oon ehkä vähän enemmän mennyt CS-puolelle, se on niinku nostanut mulle enemmän semmoista, niinku, se on saanut musta enemmän irti tällä hetkellä, et mä oon Christianin takia pudonnut ränkkiä. Ja Sebastianin takia pudonnut ränkkiä nyt sen 6 vai 7 ränkkiä, koska partissa pännättyjen henkilöiden kanssa. Ja oli sit hakannut 3 viikossa itteni 6 ränkkiä ylöspäin Silver Elite Masteriin ja just nousemassa Gold Nova 1. Ja sit Christian päättää ottaa vakit ja mut viedään 30 kompettiivia voittoa ja ränkkiä viedään 7 levua alaspäin tai leveli viedään 7 levua ja ränkistä tuli Silver 1. Ei nyt mustamaalata ketään, se oli ihan puhdasta morsetusta. Mä nyt kyllä mustamaalan sua aika lujaa tässä, että ihan ansaitset. Tää suolaaminen nyt tuli tähän podcastiin. Se oli morsetusta, se oli oikeasti. Ehkä tässä vaiheessa on hyvä alkaa lopettelemaan tätä ensimmäistä jaksoa. Mutta otetaan semmoinen nopea kierros vielä, että onko joku peli, joka on tulossa, jota odotatte, Jeremias? Niin se on se Warhammer 2, että se on ilmeisesti tulossa melko pian. Se on tavallaan, että sitä niin tavallaan odottaa, mutta sitten se kuitenkin, että vaikka se on niin tulossa niin jossain niin tyyli kuukauden päästä tai jotain, niin kyllä se niin vaan se 1,5 vuotta on ennen kuin sen hankkii, koska se on niin kallis. Sitä täytyy vaan odotella Steamissa alennuksia kyllä. Että.
laittaa se sinne toivelistalle ja kyttäillä sähköpostia, että Kyllä. koska tulee ilmoituksia. Kyllä se niinku tavallaan, se on todella hyvä peli, niinku se niinku tavallaan on se rahan naroinen, mutta tavallaan voi silti säästä. Vanhakin on vielä tallella kuitenkin. Niin, että se on vähän tämmöistä Se tasapainottelua on vähän sitten se. semmoista. Joo. Mites Mika? No, mulla on 2 semmoista peliä, jota mä odotan. Se uusi South Park-peli on tulos. Mä pelasin sen 1 läpi, niin odotan innolla sitä toista. Ja sitten toi sellainen peli kuin Sea of Thieves, joka on sellainen merirosvopeli, missä ollaan 4 pelaajaa ryhmissä ja koetaan saada mitä aarteita ja pistää rahaksi ne niinku sitä pelin valuuttaa ja kai saada niitä pisteitä. Mä en ole vielä silleen ihan perillä siitä peli-ideasta, mutta se näyttää ihan mielenkiintoiselta. Joo, mä olen kanssa kuullut, että se on ilmeisesti niinku vaikuttaa ainakin hyvältä. Okei, pitää laittaa korvan taakse niin sanotusti. Mites Christian? Mä en tiedä, odotaanko mä mitään uutta peliä sillä lailla, mutta tossa tuli just toi Outlast 2 ja sit toi ehkä Players of Unknown Battleground olisi semmonen, mikä voisi hommata. Et molemmat on siis julkaistu jo kyllä, mutta toi ei löydy vielä itseltä. Se on vähän niin kuin hankintalistalla. Niin, se kun täytyy nyt katsoa, mä tänään ostin tosiaan se Rocket League ja CS ja siinä meni jo melkein 40. Niin täytyy vähän säästää, että pystyy sitten töihinkin ajelemaan. Mutta se on vähän niin kuin, että siellä jossakin hamassa tulevaisuudessa ehkä ne. Niin. Tulee Tai no sitten jos jostain täytyisi, niin ehkä Outlast 3, jos semmonen joskus tulee, että se on semmonen ihan ok peli, mutta se on sitten tietysti aina, että kun tekee jatkoa siinä, niin se menee huonommaksi ja huonommaksi koko ajan. Joo, se yleensä aina huonommaksi. Pitää Toisinaan aina vähän. koittaa keksiä se peli uudestaan. Ja. Joo. Miten sä Aleksi? No, mulla on kans juu se South Park-peli, että mä oon sitä odottanut siitä asti, kun ensimmäinen julkaistiin, ja mä oon pelannut ensimmäisen läpi jokaisella hahmolla, ja moneen kertaan varmaan jokaisella hahmollakin, ja sit vähän niinku sillä mitä niinku muut ei kahdesti, niin mä odotan Injustice 2. Mä oon se 1 pelannut 3 kertaa varmaan läpi, että mä oon sitä varmaan konsolitten PC:lle, koska jos on niinku just tällaisia Mortal Kombat Street Fighter -tyylisiä, niin mä tykkään pelata niitä enemmän konsolille. Et mä odotan sitä aika paljon. Okei. No se ei varmaan ole kenellekään, jotka minut tuntee, niin se ei ole mikään niin kuin outo juttu, että mä odotan itse Battleground 2, joka tulee sitten marraskuun puolessa välissä sitä odotellessa. Hei, kiitoksia todella paljon hyvät herrat tästä ja katsotaan, koska tulee sitten seuraava jakso, mutta jutustellaanpa sitten lisää. Uudet aiheet ja uudet kuulumiset ja uudet pelit silloin. Mahdollisesti myös uusia ihmisiä. Kyllä Todellakin. Suostuteltua. Mutta ei mitään muuta. Kiitoksia ja Ei jätä palataan. siis vanhoista mitään valittamista. Ei tietenkään. Mutta ei mitään. Palataan asiaan. Kiitoksia. Kiitos.